teknisesti nämä uusi niin kuin vetyinfra ja tämmöinen metaaniinfra on hyvin samanlaisia, että omat tietyt kommervenkit ja tekniset ratkaisut siellä on, mutta on tietysti ihan yhtä lailla turvallista, kun se oikein suunnitellaan ja tehdään. Minä olen Peter Nyman ja isännöin Railers Playtä Suomessa. Energiamurros tarkoittaa siirtymää kohti puhdasta ja fossiilitonta energiaa. Murroksessa paljon puhutulla vedyllä on keskeinen rooli. Vieraanani on tänään Sara Kärki, joka johtaa Gasgridin vetykehitystä. Gasgrid on Suomen valtion omistama kaasun siirtoverkkoyhtiö. Gasgrid edistää kansallisen vetyverkon, kansainvälisen infrastruktuuritason sekä Itämeren alueen vetymarkkinan kehittämistä, ja sitä varten on perustettu Gasgrid Vetyverkot Oy. Sara on myös toinen puheenjohtaja European Hydrogen Backbone-ryhmässä. Tervetuloa, kiva saada sinut mukaan ohjelmaamme. Sara, kertoisitko lyhyesti, mikä rooli vedyllä on energiamurroksessa ja miksi se on noussut esille kunnolla vasta tässä viime vuosina? Joo. Vedystähän on puhuttu aika paljon viime aikoina ja kirjoitetaan tietysti lehdissä lähestulkoon joka toinen päivä, samoin kuin kasvavasta tuulivoimapotentiaalista Suomessa ja tuulivoimahankkeesta. Ja vetyhän on tällainen yksi palapelin pala tässä vihreässä siirtymässä ja energiamurroksessa. Ja yhtenä tärkeänä roolina vedyllä on tukea tätä vihreätä siirtymää siinä mielessä, että nämä hankalasti sähköistettävät sektorit pystyy siirtymään sitten toisenlaisiin ratkaisuihin. Suunnilleen näin niin kuin periaatteessa menee, että kaikki, jonka voi sähköistää, niin kannattaa sähköistää, ja sitten niihin aloille, mihin tarvitaan sitten vähän muita ratkaisuja, niin siihen vety on sitten hyvä keino. Kevyenä jatkokysymyksenä, just mainittiin, että vetystä on alettu viime vuosina puhua yhä enemmän ja enemmän, niin ei vielä ikään kuin kyllästytä hypetys. Ei puhuta liikaa vielä siitä. Ei. Suomen osalta ei voida mun mielestä puhua asiasta liikaa, että on ihan valtava mahdollisuus meille suomalaisille ja Suomen teollisuudelle, meidän yhteiskunnalle kokonaisuudessaan, että tähän vetytalouteen voi syntyä paljon uusia toimijoita ja yrityksiä ja siinä mielessä ei voi puhua liikaa. Jos näitä lukuja vähän katsoo, niin Suomen vetystrategia, kun se lanseerattiin kesällä 2023, niin viesti oli vahva. Vety voi tuoda yli 30 miljardia euroa arvonluontia ja 100 000 työpaikkaa vuoteen 2035 mennessä. Ja Suomi tavoittelee yli 10% EU:ssa tuotetusta puhtaasta vedystä. Niin ilman hypetystä, onko nyt vety sitten meidän uusi Nokiamme? Mietin tätä juuri, että onko se uusi Nokia. Nokiahan niin oli yhden teknologian ja yhden yrityksen niin kuin hieno kasvutarina, ja siitä syntyi tietysti paljon niin kuin hyvää erilaisia arvoketjuja sen ympärille, mutta vety on ehkä vielä vähän semmoinen niin kuin isompi ja laajempi asia ja voi synnyttää Suomeen ihan huikeita uusia arvoketjuja, ja siinä mielessä ei ehkä yhden yrityksen tarina, vaan lähestulkoon kaikkien yrityksen ja teollisuusyritysten agendalla olisi hyvä. Ja toiveena varmaan myös suhteessa, ehkä nyt tässä tapauksessa Nokiaan, että tämä olisi vielä pitkäkestoisempi jatkuva menestystarina. Kyllä, siihen pyritään juuri näin. Millaista osaamista muuten tekninen suunnittelu ja konsultointiala, jota myös vaikka Railers edustaa, niin mitä se voi tarjota tähän orastavaan ja kasvavaan menestykselliseen vetymarkkinaan? No todella paljonhan Suomessa on erilaisia hankkeita kehitteillä eri teollisuustoimijoilla vedyn tuotantoon, käyttöön, jatkojalosteisiin. Sitten itse kun edustan infrapuolta, niin sitten infrahankkeita meillä on käynnissä ja niitä suunnitellaan eteenpäin. Niin silloin tietysti tosi oleellisessa roolissa on myöskin erilaiset konsultti- ja suunnittelutoimistot ja tämän osaamisen tuominen tänne. Niin kuin laaja verkosto kyseessä joka tapauksessa, mikä mahdollistaa sitten sen menestyksen, jos se on tullakseen. Näin juuri. Syksyn aikana te olette tehneet vetymarkkinaselvitystä teollisten toimijoiden kesken näistä vetosiirtotarpeista. Joo. Voitko yhtään avata ja kommentoida tätä lisää? Joo, tulokset on tässä kuvaushetkellä aika uunituoreita ja niistä on nyt sen verran kerrottu ulospäin jo ja niitä tuloksia vielä analysoidaan varmasti niin kuin perusteellisemmin, mutta yli 80 terawattituntia vuodessa on tätä vedyn niin kuin alustavaa, voisi kutsua liityntäkyselyksi, eli niin kuin siirtotarvetta.
Ja mitä se nyt niin kuin se tarkoittaa on siis sitä, että tänä päivänä me käytetään Suomessa sähköä 80-90 terawattituntia. Eli tämä uusi vedyn liityntäkysely tai markkina niin on suurempi kuin mitä me tänään käytämme koko Suomessa sähköä. Ihan huikeasta muutoksesta on siis kyse. Jos tästä vetymarkkinaselvityksestä puhutaan, niin sanot itse, että nyt kun tätä nauhoitetaan, niin on ihan uunituoretta. Niin sanotko tässä nyt kaiken vai onko asioita, mitä et halua vielä tässä vaiheessa sanoa muuten? No sanotaan vielä näin, että selvitykseen liittyen niin meillä on vielä sitten niin kuin tarkempi niin kuin analyysityö käynnissä, että mitkä alueet siellä esimerkiksi Suomessa korostuu, minne päin niitä nähdään, että niitä hankkeita eniten on tulossa ja missä meidän verkon tulisi sitten kehittyä tukemaan tätä. Tähän viittasin tällä. Ei mitään huikeita salaisuuksia, vaan ihan käytännön asioita. Ihan sitä itse raakaa työtä. No hei, jos mennään sitten näihin konkreettisiin suunnitelmiin liittyen tähän vedyn siirtoon Suomessa, niin mitä niistä voi sanoa? Joo, eli me ollaan Gasgridissä lähdetty mukaan tähän vetykehitykseen 2020. Niin kun syksyllä lähdettiin katsomaan ehkä laajemmin, että mitä tämä niin kun vety meille voisi yrityksenä tarkoittaa. Ja aika nopeasti huomattiin, että itse asiassa tässä on ihan valtava transformaatio käynnissä ja mahdollisuudet Suomelle. Ja me tietysti niin kuin Gasgridinä ollaan lähdetty kehittämään sitten infrastruktuuria tukemaan tätä muutosta ja käynnistetty 3 konkreettista hanketta. Nordic Hydrogen Route tuonne Perämeren kaarelle, Nordic Baltic Hydrogen Corridor, joka kattaa sitten tämän Etelä-Suomen verkon ja yhdistyy Baltian ja Puolan, Saksan kautta Keski-Euroopan markkinalle ja Baltic Sea Hydrogen Collector-hanke, joka yhdistää Suomen, Ruotsin ja sitten nämä Itämeren alueella olevat, niin voisi sanoa energiasaaret ja sitten myöskin Keski-Eurooppaan. Ja nämä on kaikki konkreettisia infrakehityshankkeita, ollaan niissä alkuvaiheessa ja tähdätään siihen, että 2030 mennessä meillä olisi infrastruktuuri ja markkina tukemassa. Ja onko jos katsoo tuota infran kokonaiskuvaa ja isoa kuvaa, niin onko olennaista se, että nimenomaan nämä kaikki 3 hanketta ovat nyt samaaikaisesti päällä? No oleellista siinä mielessä, että kun tämä koko meidän järjestelmä on muutoksessa, sitä tuotantoa tulee eri paikkaan kuin aikaisemmin, että meidän niin kuin nykyinen järjestelmähän toimii pitkälti kuitenkin fossiilisiin perustuen ja sitä niin kuin syötetään Eurooppaan tietyistä aika niin kuin rajallisista pisteistä isoja volyymeja ja nyt meidän koko järjestelmä on menossa siihen suuntaan, että meillä tulee hajautettua energiantuotantoa, tuulivoimaa ja sitten mahdollisesti tätä vedyn tuotantoa, niin se, että me saadaan koottua tämä energiantuotanto sieltä, mistä sitä syntyy, niin sen takia meillä on nämä kaikki 3 hanketta. Hei, jos tätä sähkönsiirtoa nyt ajatellaan kilpailukyky mielessä, niin kuinka kilpailukykyinen vety on vaihtoehtona? Molempia tarvitaan, sekä sähkön siirtoa että vedyn siirtoa. Ja sähkön siirto on tietysti tämmöinen niin kuin hyvin koeteltu teknologia ja nähdään, että sillä on niin kuin tärkeä rooli siinä, että tämä uusiutuva energia pystyy liittymään verkkoon ja sitä pystytään käyttämään näillä sähköintensiivisillä aloilla. Mutta sitten vetyverkko pystyy puolestaan niin kuin siirtämään ihan valtavia määriä energiaa. Et yksi tämmöinen suuren kokoluokan vetyputki pystyy kattamaan käytännössä noin 15 tämmöistä 400 kilovoltin kantaverkkojohtoa. Mutta kuitenkin kumpaakin tarvitaan, mutta vety edustaa kuitenkin sitä niin kuin uutta ja onko painopisteeltään kuitenkin merkittävämpää vai mikä olisi sitten niin kuin sähkön etu tai varsinainen tarve sit suhteessa vetyyn? Molempia tavallaan tämän Suomen kilpailukyvyn ja investointien näkökulmasta täytyy kehittää ja molempiin järjestelmiin täytyy investoida, mutta tässä niin kuin ehkä pohjois-eteläsuuntaisessa siirrossa esimerkiksi niin tavallaan se kaasumainen vedyn siirto pärjää sitten aika hyvin varmaankin tässä kustannuskilpailukyvyssä sen sähkön kanssa. Molempia tarvitaan. No vety on kuitenkin räjähtävää. Tai kuinka turvallista on luoda ja vetää tällaista putkistoa sitten Suomeen? Joo. Tämä on tärkeä kysymys ja nousee tietysti monessa keskustelussa aina esiin. Vety on erilainen molekyyli kuin metaani. Metaaniahan me siirretään joka päivä. Gasgrid toimii siirtoverkon haltijana ja operoidaan meidän nykyistä maakaasuinfraa. Teknisesti nämä uusi niin kuin vetyinfra ja tämmöinen metaaniinfra on hyvin, hyvin samanlaisia, että omat tietyt kommervenkit ja tekniset ratkaisut siellä on, mutta on tietysti ihan yhtä lailla turvallista, kun se oikein suunnitellaan ja tehdään.
Koska kaikki asiat eivät ole aina pelkästään rationaalisia, niin miettii vähän noin poliittisesti ja yhteiskunnallisesti, niin onko sellainen tunne, että vetyä pitää turvallisuusmielessä kuitenkin vähän niin kuin ekstra painottaa vielä, tai herättääkö se huolta kuinka paljon? Vetyinfraa ja vetyputkia on maailmalla tuhansia kilometrejä, eli siinä mielessä paljon kokemusta. Se ei ole niin kuin uutta teknologiaa, mutta Suomessa meillä ei ole teollisuusalueiden ulkopuolella vetyinfraa, ja siinä mielessä on totta kai niin kuin järkevää ja tarpeen tehdä kaikki analyysit mahdollisimman hyvin ja ehkä vähän perusteellisemmin kuin ehkä muuten tehtäisiin. Jos vielä lopetetaan tähän turvallisuuspuolen kysymykseen, niin miten energiaturvallisuus ja kysymys myös tärkeästä omavaraisuudesta, miten ne vaikuttavat tämän vetyverkoston suunnitteluun? Oleellista mun mielestä tässä niin kuin isossa muutoksessa on se, että me pyritään pois fossiilisesta energiasta ja tietysti fossiilista energiaa on tullut ja tulee edelleenkin maista, jotka ei kestä ehkä semmoista tarkempaa tarkastelua moneltakin kantilta, mutta siinä mielessä niin kun se, että me pystytään tätä uusiutuvaa energiatuotantoa lisäämään ja kattamaan sitä omaa energiankulutustamme, niin se on meidän yhteiskunnan näkökulmasta aina hyvä juttu. Ja sitä me tietysti pyritään näillä niin kun infrahankkeilla edistämään, että voitaisiin mahdollisimman niin kun hyvä järjestelmä luoda suomalaisille toimijoille vastata tähän energiaturvallisuuteen ja meillä olisi resilientti järjestelmä. Sara Kärki, kiitos tästä energisoivasta ja avaavasta ja informatiivisesta haastattelusta. Kiitos paljon. Ja pysy kuulolla Railers Playlla näkemystä muun muassa energiamurroksesta, uudistuvasta teollisuudesta ja oppimisesta.